No niin, nyt toivotaan, että nyt ääni kuuluu hyvin ja kaikki voi ymmärtää, kuulla, mitä mä puhun. Ja pyydetään, että pyhänkin opettaa, jos jotain menee ohi, niin pyhänkin opettaa, koska pyhänkin on paras opettaja. Me olemme vaan ansiottomia palvelijoita niin sanotusti, jonkinlaisia kanavia, mutta pyhänkin on totuuden henki, elämän henki ja hänen voimastaan kaikki. Todellinen ilmoitus tulee meidän sisäisen maailmaan niin kirkkaana ja selkeänä, että sitä ei mikään voi hämmentää eikä häiritä. Aamen. Kuinka moni omistaa Jumalan uskon? Kuinka moni haluaa, että Jumalan uskon määrä kasvaa sinussa? Sano näin. Rakas Jeesus, auta minua kasvamaan Jumalan uskossa. Auta minua kasvamaan Jumalan uskossa, omistamaan lisää kirkkautta, välittämään ja vuodattamaan lisää kirkkautta sinun kanssasi. Kiitos Jeesus. Aamen. Johannes 8:31. Niin Jeesus sanoi niille juutalaisille, jotka uskoivat häneen: jos te pysytte minun suunnitelmassani, opetuksessani, sanassani, siinä on logos, niin te totisesti olette minun opetuslapsiani ja te tulette tuntemaan totuuden ja totuus on tekevä teidät vapaiksi. Tämä sana logos on väärin ymmärretty jossain vaiheessa seurakuntahistoriaa. Logos ei ole vain kirjoitettu sana, vaan logos on Jumalan koko suunnitelma, hänen aivoituksensa, josta tulee sana logiikka. Ja tämä logos voi olla kirjoitettu sana, se voi olla ilmestystieto, se voi olla Jeesuksen demonstraatio, Pyhän Hengen demonstraatio. Se on kaikki ilmoitus, mitä Jumala tuo taivaasta, niin se on logos. Silloin kun puhutaan Jumalasta, Jumalan valtakunnasta. Anteeksi. Kuulin jo. Ja sanoi näin, että jos te pysytte minun suunnitelmassani, opetuksessani, sanassani, niin te totisesti olette minun opetuslapsiani. Se, että ihminen kiinnittyy Jumalan suunnitelmaan, pysyy siinä, lujittuu, suuntautuu ja ammentaa sitä suunnitelmaa, joka taivaassa tulee, niin hän ei voi välttyä siltä, että totuus tulee häneen. Jumalan totuus, Jeesuksen totuus, Jeesus itse, totuuden henki, pyhä henki tulee häneen. Ja tämä totuuden voima, joka on Jeesuksessa, vapauttaa ihmisen valheen hengistä, demonin voimista, pimeyden vallasta, vääryyden juonesta. Ja se totuus tekee ihmisen vapaaksi. Jeesus tekee vapaaksi. Jeesus on itse totuus. Te tulette tuntemaan totuuden. Jos sanoi siis opetuslapsille, pysykää minun suunnitelmassani. Ja Jeesuksen suunnitelma oli, että hän kasvattaa opetuslapsia riittävän ajan. Se oli noin 3,5 vuotta. Sitten hän kärsii, kuolee, toteuttaa lunastustyön. Ja sitten hän vuodattaa pyhän hengen ja tämän pyhän vuodatuksen niin kuin vaikutuksesta alkaa uusi aikakausi, alkaa seurakunta-aikakausi ja sen vaikutuksesta, pyhän vaikutuksesta opetuslapset saivat uuden niin kuin vaiheen, kasvuvaiheen ja he kasvoivat, siis silloin heissä alkoi sisäinen parantumis, syvempi prosessi, joka uskoville on mahdollista. He ovat, sitä ennen olivat vanhan liiton tilassa ja tämä niin kuin Jumalan kyky koskettaa meitä perustuu meidän yhteyteemme, joka on uudessa syntymisessä. Ja tästä uudessa syntymisestä lähtien Jeesus opetti heille asioita, joita hän ei muuten pysty opettamaan. Jeesus sanoi opetuslapsille, minulla on vielä paljon teille sanottavaa, mutta te ette voi nyt sitä kantaa. On paljon asioita, joita uudessa syntymätön ei voi käsittää, jos ei kuluttanut aikaa yrittämään opettaa semmoista, mikä ei mene perille. Mutta kun uudessyntyminen tapahtuu, ihminen saa kyvyn nähdä Jumalan valtakuntaan ja ymmärtää Jumalan valtakuntaa. Siinäkin on sana eido, joka tarkoittaa ymmärtää ymmärryksellä Jumalan valtakuntaa. Opetuslapset pysyvät tässä suunnitelmassa
Pietari meinasi luiskahtaa pois, kun hän masentui, mutta sitten hän tuli takaisin. Jos oli rukoillut, että ei hänen uskonsa joudu hukkaan, hän tuli takaisin ja tämä Jeesuksen usko piti Pietarin siinä suunnitelmassa mukana. Ja kun kaikki omalapset pysyivät tässä suunnitelmassa, niin se päätyi helluntaina Pyhän Hengen ja tulen vuodatukseen, Pyhässä Hengessä tulessa upottamiseen. Ja siinä Pyhän Hengen tulessa upottamisessa tapahtui se viimeinen säätö. Syvin puhdistaminen, syvin uudistaminen, suurin sisäinen muutostyö tapahtui siinä Pyhän Hengen tulessa opettamisessa. Ja opetuslasten täytyi käydä tämä vaihe, koska muuten heissä ei olisi ollut sitä ehyttä astiaa. Heidän täytyi parantua särkyneen sydämen problematiikasta. Särkynyt astia piti eheytyä. Ja jokainen ihminen ennen uudesta syntymistä on särkynyt astia. Me ymmärrämme sen, koska se ihmisen minuus, mieli on demonien, tämän maailman henkien turmelema ja tuhoama, joten tarvitaan tämä uudessa syntyminen ja sen kautta alkaa sitten tämä Pyhän Hengen työ. Jeesus johti opetuslapset 40 päivän aikana ensiksi, mutta sitten lopulta 50 päivän koko jakso oli tämä kasvusvaihe ja 10 päivää oli heillä keskinäistä yhteyttä ilman, että Jeesus oli ylösnoussut ruumiissa heidän kanssaan. He olivat suoraan Pyhän Hengen opetuksessa 10 päivää ja siellä sanotaan, että he pysyivät rukouksissa yksimielisesti. Nyt sanon näin, että nämä kaikki pysyivät yksimielisesti Jumalan etsimisessä ja anomisessa. Siinä oli, se ei ollut vain rukousta, vaan se oli Jumalan etsimisessä, proseukomai, ja anomisessa, desis, vaimojen kanssa ja Marian, Jeesuksen äidin kanssa ja Jeesuksen veljen kanssa. Ja nämä kaikki pysyivät yksimielisesti. Ja siinä on ensimmäisen kerran mainittu sana homotymadon, joka on kreikan kielen sana, palava rakkauden into yhteisen päämäärän saavuttamiseksi. Palava rakkauden into yhteisen päämäärän saavuttamiseksi. Se oli tulosta sisäisestä parantumisprosessista. Kuinka moni on ollut kokouksessa, jos osa porukasta on lähtenyt kotiin? Sen takia, että on traumaattisuutta, särkynyttä sydäntä, on hylkäämistä, on sisäistä ristiriitaa. Kuinka moni on ollut 10 päivän kokouksessa, jossa kaikki, jotka ensimmäisenä päivänä tulivat mukaan, on vielä 10 päivänä mukana? Onko joku ollut semmoisessa kokouksessa? 2 päivääkin on kova juttu. 2-osainen kokous on kova juttu yhtenä päivänä. Mutta jos sä oot 2 päivää, niin silloin koetellaan jotain. Mutta jos sä oot 10 päivää, sä ymmärrät. Jotain syvää vakuuttuneisuutta pitää olla. Syvää parantumista pitää täytyy tapahtua opetuslapsissa, että he pystyvät olemaan 10 päivää koolla. Ja sitten vielä 50 päivänä sanotaan siellä apostolantiot. Toinen luku ja 1. Ja kun helluntaipäivä oli tullut, olivat te kaikki yhteisesti koolla rakkauden innossa, eli homotymadon. Tavoitellen Pyhän Hengen tulessa opettamista. Se homotymadon tarkoittaa tavoitella yhteisessä rakkauden innossa päämäärää, joka on yhteinen, mutta pysyä yhdessä. Ja tuli yhtäkkiä humaus taivaasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää, ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat ja asettuivat heidän itse kunkin päälle. Ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyiksi ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Jumala vuodatti kaikkein suurimman voitelun kollektiivisena. Tämä on semmoinen sanoma, joka meidän tulisi saada niin kuin tänne päähän. Kaikkein suurin voitelu taivaasta tulee aina kollektiivisena. Ihminen voi saada yksilövoitelun, mutta kun on kollektiivinen yhteys, on tämä homotymadon yhteys, niin silloin tulee tulen vuodatus. Ja silloin tapahtuu se, mitä Jeesus rukoili siinä ilmestyspapillisessa rukoussa, että he kaikki yhtä olisivat.
niin kuin minä heissä, he minussa, minä isässä ja sinä minussa. Tämä homo tymaron yhteys tank on herätyksen edellytys, on pyhän hengen tuleva vuorotuksen edellytys. Pyhän hengen tekee työtä, että tuli voidaan vuorottaa. Ja pyhän hengen tuli ei tule alttarilla, joka on särkynyt. Ja tämä homo tymaron yhteys on se, joka tarvitaan tämän tulen vuorottamisen toteutumiseksi. Jokainen varmaan on lukenut herätyksen historiaa ja voi palauttaa mieleen sen, että jokaisen herätyksen lähtökohtana on ollut jokin joukko, joka on saavuttanut tämän rakkauden yhteisen palavan innon rukouksessa, esirukouksessa, Herran etsimisessä, ja yhtäkkiä tuli alkaa laskeutua. Mä oon vakuuttunut siitä, että jokainen joukko, jos tässä maan päällä syntyy yksikin ryhmä, joukko, ihmisiä, sanotaan luokkaa 10 henkeä tai 5 henkeä riittää, mä uskon sekin riittää. Asusakarun herätyksessä oli tämmöinen 5-7 hengen ryhmä, joka rukoili. Tämmöinen pieni joukko, jos se jaksaa kokoontua, etsiä Herraa ja etsiä niin kuin parantumista, vapautumista, puhdistumista, sisäistä täyteyttä, Jumalan kirkkauden kosketusta, kaikkien ristiriitojen hävittämistä, pimeyden tekojen kukistamista laajalla rintamalla kokonaan, niin kun tällainen joukko syntyy, niin silloin Jumala määrää siunauksen. Psalmi 133 sanoo, että kuinka suloista on, että veljekset sovussa asuvat. Se on niin kuin kallisarvoinen öljy, joka tiukkuu viitan liepeille, ja Hermonin kaste, joka tulee vuorille. Siellä sinne Herra on säätänyt siunauksen elämän ikuiseksi ajaksi. Jumala pääsee tulemaan vain sillä alttarilla, jossa on tämä yhteys, parantuminen. Tarvitaan siis sitä ennen. Tarvitaan parantuminen, että syntyy yhteys. Traumatisuus hajottaa seurakunnan, hajottaa yhteyden, hajottaa perheet, hajottaa kaiken. Mutta Jumalan valtakunnassa on tämä eheytyminen. Jeesuksen sanoma on, Herran henki on minun päälläni. Sillä on lähettänyt minut julistamaan ilosanomaan köyhille, sitomaan särjettyjä sydämiä, vapauttamaan vangittuja, päästämään sorrut vapauteen ja niin edelleen. Särkyneiden sydänten sitominen on ensimmäinen edellytys, että ihmiset voidaan vapauttaa. Sisäisen ihmisen eheyttäminen on ensimmäinen edellytys, että ihminen voidaan vapauttaa sairauksien vallasta, kirouksien vallasta. Sisäinen eheys alkaa hengen yhtymisestä Jumalan henkeen uudessa syntymisessä. Sitten alkaa sisäinen parantumisen prosessi, jossa pyhänkin haluaa mennä ihmisen sielun minuuden syväkerroksiin ja vapauttaa ihminen kokonaan. Ja kysymys on Jeesuksen tahdosta pelastaa ihminen kokonaan. Kaikki, mikä on pimeyden työtä ihmisessä, on määrätty poistettavaksi Jeesuksen veren kautta, pyhän hengen tulessa upotettavaksi. Johannes Kastaja näki Jeesuksen palvelutyöstä tämän tulen vuodattamisen olemuksen. Minä upotan teidät vedessä, mutta minun jälkeeni tulee hän, jonka kengän paulaakaan en ole arvollinen päästämään, ja hän upottaa teidät pyhässä hengessä ja tulessa. Hänellä on viskimensä kädessään, hän puhdistaa puimat anteleensa, ja ruumenet, roskat hän polttaa sammumattomassa tulessa. Johannes Kastaja näki tämän. Minusta on mielenkiintoista nähdä se, että tämä oli Jeesuksen ydintehtävä, upottaa pyhässä hengessä ja tulessa. Mutta tavallaan mielenkiintoista on nähdä se, että tätä ei nykyään julisteta enää. Pyhässä hengessä ja tulessa julistamista ei enää opeteta. Opetetaan vaan niin kuin jotain muuta. Uudessa syntyminen on hyvä, pyhän hengen vastaanottaminen on hyvä, kielellä puhuminen on hyvä. Mutta pyhän hengen tulessa upottaminen on Jeesuksen ydintehtävä, koska vasta sen jälkeen syntyy sellainen alttari, sellainen joukko, jonka voi kantaa herätyksen tähän maailmaan, joka pystyy tekemään Jeesuksen tekoja. Kuka ihminen mielessään ajattelee, että kun mun ajatusmaailma muistikuvin opetuksien kautta yhtyy Jumalan ajatuksiin, niin ihminen kuvittelee, että mä oon kuulijainen. Ja mä yritän totella Jumalaa, mutta synnin voima ihmisessä on suurempi kuin ajatukset.
ihmisen mielen, sielun, tunne-elämän alitajunnan alueella on tuntematon määrä Jumalaa vastustavaa tottelemattomuutta. Ja se tottelemattomuus estää Pyhän Hengen voitelun virtaa ja Pyhän Hengen tuli. Ja siis Pyhän Hengen tulen luovuttaminen tarvitaan siis. Jumalahan puhdistaa meidät vain silloin, kun me haluamme päästä eroon jostain. Jos me haluamme säilyttää ongelmamme, niin kyllä hän antaa meidän pitää ongelmamme. Mutta jos me haluamme niistä eroon, niin me saamme luovuttaa ne hänelle ja ne lähtee meistä. No, evankeliumin salaisuus ei ole siis siinä, että sinä ajat ulos riivaajia, parannat sairaita tai voimallisia tekoja, vaan evankeliumin salaisuus on siinä, että Jeesus itse asuu sinussa. Se, että sinä parannat sairaita, ajat ulos riivaajia, se on vain seurausta siitä, että Jeesus asuu sinussa. Se on ilmentymää siitä, että Jeesus on saanut sijan sinussa. Tämä evankeliumin salaisuus, Jeesuksen läsnäolo, oli Paavalin päämäärä. Hän ponnisteli saadakseen jokaisen ihmisen esiin täydellisenä Kristuksessa. Sitä varten hän näki vaivaa ja ponnisteli. Ja Jeesus antoi tällaisen ehkä yhden kaikkein suurimmista opetuksista, jonka käsittämiseen menee kymmeniä vuosia. Matteus 6.31. Älkää siis murehtiko sanoen, mitä me syömme tai mitä me juomme tai millä me itsemme vaatetamme, sillä tätä kaikkiaan pakanat tavoittelevat. Teidän taivaallinen isänne kyllä tietää teidän kaikkea tätä tarvitsevan, vaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin myös kaikki tämä lisätään teille sen ohessa. Tarkka käännös. Tämä kaikki, se mitä ihminen kuvittelee tarvitsevansa, mitä hän anoo, vaatii Jumalalta, lisätään sen ohessa, kun ihminen etsii Jeesuksen läsnäoloa. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa, eli Pyhän Hengen läsnäoloa. Etsikää ensin Jeesuksen vanhurskautta, oikea mielisyyttä, puhdistusta Pyhän Hengen tulessa. Niin sen jälkeen kaikki muu lisätään sen ohessa. Ja nyt tarvekeskeinen uskonnollisuus ajattelee, että meidän pitää rukoilla Jumalalta meidän tarpeittemme täyttymistä. Kun taas Jeesus sanoo, ei teidän tarvitse edes rukoilla Jumalalta teidän tarpeittenne täyttymistä. Jumala tietää, mitä te tarvitsette, mutta te tarvitsette Jumalan uskon. Te tarvitsette Pyhän Hengen opetuksen. Te tarvitsette sisäisen puhdistumisen, että te voitte vastaanottaa. Vastaanottamisen ongelma on ihmisen suurin ongelma. Anominen ei ole mikään niin suuri ongelma mun havaintojeni mukaan. Jos nyt vaikka Jeesus tulisi tähän ja enkeleitä tulisi tai kuka tahansa tulisi Herran voideltu sanomaan, että nyt Jumala antaa voitelun, joka parantaa kaikkien teidän kaikki sairaudet nyt. Niin kuinka moni pystyy ottamaan sen vastaan nyt? Minä uskon, että vain osa. Tai pystyisikö kukaan? Tämä Jumalan maailma on niin vieras synnistä nousevalle sielulle, tämän maailman keskellä elävälle sielulle, että tarvitaan Pyhän Hengen tulessa opottaminen, että sielu mukautuu Jumalan valtakunnan kaikkeen kirkkauteen. Tarvitaan Pyhän Hengen tulessa opottaminen. Tässä opottamisessa siis tapahtuu näiden traumojen, sielun väärien rakenteiden puhdistuminen. Tapahtuu myöskin uusi luomistyö, jossa henki ja sielu yhtyy jumalalliseksi, sisäiseksi ihmiseksi, joka pystyy toimimaan yhteistyössä Jumalan kanssa. Tapahtuu uusi luomistyö. Ja jos ei päästänyt opetuslapsia ennen kuin he tulivat tähän Pyhän Hengen tulessa opettamiseen. Ja nyt muistutan vielä, että Pyhän Hengen tulessa opettaminen on kollektiivinen siunaus. Sen voi kokea henkilökohtaisestikin, mutta Jeesus antoi Pyhän Hengen tulen vuorotuksen kollektiivisena siunauksena, koska hän halusi kertoa meille valtavan totuuden. Te olette yksi ruumis. Te ette ole yksilöt, jotka löydätte minut
vaan te olette yksi ruumis, jotka on kutsuttu elämään, palvelemaan yhdessä minun voimassani ja kirkkaudessani. Tämä oli Jeesuksen sanoma tämän Pyhän Hengen tulen vuorotuksen kautta. Jokainen saa etsiä Pyhän Hengen tulessa upottamista henkilökohtaisesti, mutta tämän suurin voitelu on aina kollektiivinen. Tätä täytyy muistaa. Se nöyryttää jokaisen meidät siihen, että meidän tulee sovittaa ristiriidat. Meidän tulee hävittää taistelut. Me emme voi odottaa Jumalan isän kirkkauden suvereenia laskeutumista, ellemme ole sovitetut keskenämme. Amen. Mutta kiinnostavaa on myöskin täällä tämä homotymädon voitelun olemus. Se mainitaan monissa tärkeissä kohdissa, muun muassa silloin, kun seurakunnassa kiisteltiin tästä, pitääkö pakanoiden noudattaa Mooseksen lakia. Tälläkin päivänä esiintyy semmoisia ajatuksia varmaan. Mutta apostolit kokoontuivat siis keskustelemaan tästä Jerusalemiin. Ja täällä sanotaan vielä näin, että jakeessa 7 apostolien teot 15. luku. Ja kun oli paljon väitelty. Nyt huomataan, että tästä homottymädon voitelusta oli kadonnut jotain. Oli tullut tilalle jotain muuta. Ja se oli synnyttänyt hajaannuksen. Tämä kysymys, pitääkö pakanoin noudattaa Mooseksen lakia, oli alkavan seurakunnan tulevaisuuden kannalta kriittinen kysymys. Jos tähän ei tule ratkaisua, niin tämä sanoma tulee hyytymään riitoihin. Tähän on löydettävä ratkaisu. Ja sen takia apostolit kokoontui Jerusalemiin pohtimaan tätä. Mutta Pietari sanoi sitten näin, että jakessa 8. Ja Jumala, sydänten tuntija, todisti heidän puolestansa, siis pakanain puolesta, antaen heille Pyhän Hengen, samoin kuin meillekin. Silloin kun ihminen on saanut Pyhän Hengen, mitä se tarkoittaa? Mikä on se todistus? Että hän on puhdistanut heidän sydämensä uskolla. Jokainen ihminen, joka on saanut Pyhän Hengen, on hänen sydämensä, sielunsa on puhdistettu. Millä uskolla? Jumalan uskolla. Jumalan usko on puhdistanut ihmisen sydämen, joka on saanut Pyhän Hengen. Ja Pyhän Hengen läsnäolo sinussa on todistus siitä, että se on tapahtunut, se puhdistaminen. Ja nyt Pietari siis vetoaa tähän todistukseen, että on tapahtunut sydämen puhdistaminen pakanoiden keskuudessa. Sama puhdistaminen, joka on tapahtunut juutalaisten keskuudessa, mutta pakanoiden keskuudessa ilman lain noudattamista. Vain Jeesuksen vastaanottamisen kautta. Ja Pietari selkiytti tämän perustuksen. Pakanain ei tarvitse palata vanhaan liittoon, vaan pakanilla on oikeus elää uutta liittoa Jeesuksen vastaanottamisen kautta. Kuinka moni ymmärtää, että tämä on suuri siunaus? Amen. Nyt Pietari sanoo siis, että miksi te siis kiusaatte Jumalaa, tahdotte panna opetuslasten niskaan ikeen, jota eivät meidän isämme, eivät mekään ole jaksaneet kantaa. Hän kuvaa lain noudattamisen niin kuin raskautta. Mutta me uskomme Herran Jeesuksen armon kautta pelastuvamme samalla tapaa kuin hekin. Pietari juutalaisena uskoi, me pelastumme samalla tapaa kuin pakanat. Hän kääntää sen nyt toisinpäin. Juutalaiset ajattelevat, että pakanoin pitää pelastua niin kuin he pelastuu. Mutta Pietari sanoo, nyt pakanat pelastuvat. Me juutalaiset pelastumme niin kuin pakanat pelastuvat. Eli Jeesuksen vastaanottamisen kautta. Uuden liiton sanoma on hengellinen siunaus Jumalasta, joka ei perustu lihan kautta toteutettuun lakiin tai muuhun luonnollisessa maailmassa olevaan lähtökohtaan. Se tulee suoraan Jumalasta, Jeesuksen kautta. Mutta nyt, kun apostolit selvitti tämän lähtökohdan, niin täällä sanotaan näin, että ensinnäkin ohje pakanoille, heille kirjoitettakoon, että heidän pitää karttaman epäjumalien saastuttamaa ja haureutta ja lihaa, josta ei veri ole laskettu sekä verta. Sitten kirjoittivat kirjeen. Valittiin sieltä Paavali ja Barnabas ja Siilas. He valittiin viemään tätä viestiä. He kirjoittivat heidän mukaansa näin kuuluvan kirjeen. Me apostolit
ja vanhimmat, teidän veljenne, lähetämme teille pakanuudesta kääntyneille veljille Antiokiassa ja Syyriassa ja Kilikiassa tervehdyksen. Koska olemme kuulleet, että muutamat meistä lähteneet, joille emme ole mitään käskyä antaneet, ovat puheillaan tehneet teidät levottomiksi ja saattaneet teidän sielunne hämmennyksiin, niin me olemme yksimielisesti, ja nyt siinä on sana homotymadon, se esiintyy jälleen tässä kriittisessä kohdassa, homotymadon esiintyy kriittisessä kohdassa, kun opetuslapset jäivät 10 päiväksi keskinäiseen rukoukseen, Jeesus oli noussut jo taivaaseen, valmistautumaan tärkeimpään hengen vuorotuksen, joka maailman historiassa oli olemassa. Ensimmäinen pyhän hengen tulessa upottaminen, he valmistautuivat tähän keskinäisessä rukouksessa suoraan pyhänen kanssa ilman Jeesuksen henkilöstö läsnäoloa ylösnouseena. Mutta nyt, niin sitten helluntaina sama. Olet yhdessä koolla tämä homotymadon ja silloin toteutui tämä. Ja nyt oli seurakuntaa uhkaava kriisi, tämä hajaantuminen vanhan liiton ja uuden liiton noudattamisen niin kuin takia, kiista, niin tämä kiista ratkaistiin homotymadon voitelussa, yhteyden voitelussa. Ja täällä sanotaan näin, että me olemme yksimielisesti homotymadon nähneet hyväksi valita miehiä lähettää heidät teidän tykönne, rakkaiden veljiemme Barnabaan ja Paavalin kanssa. Sitten täällä jatkuu jakeessa 28. Sillä pyhä henki ja me olemme nähneet hyväksi, ettei teidän päällenne ole pantavaa enempää kuormaa niin poispäin. Sillä pyhä henki ja me. Kuinka moni voi kirjoittaa kirjeen pyhä henki ja me? Pyhä henki ja minä olemme nähneet hyväksi ilmaista tämä asia. Se on merkittävä sanonta. Ja pyhä henki voi todistaa tämän vasta sen jälkeen, kun tuli homotymadon yhteys. Silloin pyhä henki todisti tämän, että tämä on näin. Jumala todisti. Pyhä henki todisti apostoleille sen jälkeen, kun oli paljon väitelty. Että on todellinen ratkaisu. Tästä päästään eroon, tästä ongelmasta. Mutta se oli tämän rakkauden yhteyden sulatumisen kautta. Me ymmärrämme siis, että tämä tarkoittaa sydämen särkymisen eheytymistä, että ihminen pääsee siitä kivusta, särystä, traumaattisuudesta, joka johtaa ihmissuhteiden särkymiseen, johtaa hylkäämiskokemuksiin, pelkoihin, väärinkäsityksiin, johtaa riitoihin, johtaa kaikenlaisiin. Jeremia 2.13 sanotaan näin. Sillä minun kansani on tehnyt kaksinkertaisen synnin, minut elävän veden lähteen he ovat hyljänneet ja ovat hakaneet itselleen vesisäiliöitä, särkyneitä säiliöitä, jotka eivät vesiä pidä. Kaksinkertainen harhautuminen Jumalasta. Tietenkin se, että ihmiset hylkää Jumalan, niin se johtaa ihmisen särkymiseen. Mutta se särkymisen seurauksena ihminen rakentaa itselleen itse rakennetun valheminuuden, sielullisen minuuden, joka ei ole ehytty, joka ei kestä pyhän voitelua. Ja Paavali puhuu Timoteukselle tästä tämän särkyneen astian puhdistamisesta ja ehyttämisestä. Toinen Timoteuskirja 2.21. Jos nyt joku puhdistaa itsensä tämän kaltaisista, tulee hänestä astia jaloa käyttöä varten erotettu. Isännälleen käyttökelpoinen, kaikkiin hyvin tekoihin valmis. Jos nyt joku puhdistaa itsensä tämän kaltaisesti, tulee hänestä astia jaloa käyttöä varten. Traumaattisuus, sielun harhaopit, tämän maailman paino tekee ihmisen sielusta särkyneen. Mä oon kerran kuullut tämmöisen todistuksen. Yksi ylistäjä sanoi, että tuli kokoukseen, jossa kaikki huusi, että Jeesus, vuodata kirkkausi, täytä kirkkaudella, taivaan kirkkaus, laskeudu yllemme. Niin pyhä henki sanoi tälle julistajalle, että mene tuonne eteen ja sano heille, että älkää enää julistako ja kutsuko minun kirkkautta lisääntymään, koska teillä on liian paljon syntiä, että ette kestä minun kirkkauteni läsnäolossa.
tämä pitää lopettaa tämä huuto. Tarkoittaa, että ensin täytyy eheyttää sisäinen sydän, että voidaan vastaanottaa se kirkkaus. Astia ei kestä sitä. Tämä on syy, miksi voitelua ei ole särkynyt astia tänäkin päivänä. Se on ainoa syy. Kirjoituksessa ei sanota mitään muuta syytä tälle ongelmalle. Syytä ei ole Jumalassa, etteikö hän tahtoisi. Eikä syytä ole sinänsä ihmisen niin kuin luomistyössä tai olemuksessa. Ihmisessä on se mahdollisuus. Mutta jo vanhan liiton aikana profeetta sanoi, että särkyminen johtuu siitä, että on erottu pois Jumalasta, on hylätty Jumala. Ja nyt meitä kutsutaan takaisin Jeesuksen läsnäoloon, Jumalan rakkauden parantua voiman kosketukseen, että tämä särkyminen paranee. Aamen. Jeesuksen suunnitelma on eheyttää ihmisen sisäinen ihminen, Jumalan suhde, minäkuva ja tämän koko sisäisen ihmisen eheyttämisen ohella ja mukana kaikki muut ihmisen tarpeet tulee täytetyksi. Kaikki muut sairaudet, ongelmat paranevat. Kun me etsimme ensin Jumalan valtakuntaa, etsimme pyhän hengen voitelua, etsimme Jeesuksen koskusta, me etsimme sisäisen rakennuksen eheyttä ensin. Ja sen jälkeen kaikki muut meidän ulkoisemmat tarpeet tulee toteutuksi. Minkä takia? Sen takia, että vain eheytynyt astia kestää pyhän hengen tulen. Ja vain eheytynyt astia voi palvella Jumalan uskossa. Muuten siellä on jatkuva vääntö sielussa. Minä näen tämän eri lailla. Ei se nyt näin tarvitse olla. Ja siellä on sitä paitsi alitajuista vääntöä, jota ihminen ei tunnista, mutta Jumala näkee sen. Ja tämän takia siis pyhässä hengessä tulee se upottaminen. Särkyneen sydämen eheytyminen tarkoittaa tämmöisiä asioita. Se on henkesi, sielusi ja ruumisi yhteys Jumalaan palautuu. Hengen, sielun ja ruumiin yhteys Jumalaan palautuu. Syyllisyys, tuomionalaisuus, rangaistus, pelko, hylkäämiset, kovuus, epäjumalan palvelus, noituudet, mammona ja niin edelleen poistuu. Ja tilalle tulee anteeksiantamus, rauha, oikeamielisyys, ilo, hyvyys, uskollisuus, suloisuus, itsensä hillitseminen. Se on sielun tila, johon pyhä henki pystyy yhtymään. Jos sielu on täynnä änkyrää, niin voitelu ei tosi vaikuta. Jokainen huomannut sen varmaan. Jos olet yrittänyt palvella voitelussa, rukoilla vaikka voitelussa, niin jos joku tulee sanoa, että sä oot keittänyt itsesi johonkin katkeruuden samppeen vaikka, jos jollekin on sattunut semmoista joskus, niin, niin jos kutsutaan palvelemaan, niin henki sanoo sulle, kuule, sun täytyy ensiksi mennä verilähteelle puhdistautumaan, sun täytyy hyljätä tämä änkyräsi, ei Jumala voi sua käyttää, sulla ei ole uskoa, sulla ei ole ilmestystietoa, sulla ei ole rakkautta, vaan sinämäsi kovuus estää voitelun virran. Jokainen on huomannut tämän. Kuinka moni on huomannut tämän? Aamen. Se on pyhän niin kasvattava voima. Mutta me pystymme, tai meidät on kutsuttu siis sellaiseen sisäiseen parantumisprosessiin, että meille tulee kestävästi eheä sisäinen puhtaus, kestävästi eheytetty. Ja sen tekee pyhä henki. Pyhän hengen lisääntyvä voima tekee jokaisesta meistä, tekee sinusta kestävästi ehyen. Että aina tarvitse niin kuin mennä rähmälleen, kun tulee joku kriisi. Vaan sä oot kestävästi eheytetty, pysyt rakkaudessa, uskossa, vanhuskaudessa, kirkkaudessa. Tässä Jeesuksen kosketuksessa ihmisen koko minuus eheytyy. Tämä minuuden eheytyminen on syvempi juttu, kun äkkiä kuulostaa, niin tämän synnin seurauksena ihmisestä tuli orpo. Hän näkee itsensä vain minä, ego. Ja tämä minäkuva keskittyy siihen, että mitä minä löydän itsestäni. Hän etsii vain itsestään elämänsä tarkoitusta. Minä etsin itseäni,
tämä maailma on täynnä ihmisiä, jotka sanoo, minä etsin nyt itseäni vaan. Ja hän etsi orpona ihmisenä orpouden kautta ratkaisuja, joita ei ole olemassa. Lapseksi pääseminen on ratkaisu. Orpo, suoritus kristillisyyteen, joutunut uskova, pitää 4 hengen rukouskokousta jatkuvasti. Siihen rukouspiirin kuuluu minä, I, me ja myself. Se on jatkuvasti koolla, se toimii hyvin aktiivisesti koko ajan rukoilla, mitä mulla. Mutta hän ei tiedossa sitä, että Jeesus on minussa. Tämä pelastuksen tarkoitus ja parantumisen tarkoitus on, Jeesus tulee Jeesus tulee pyhän voitelun kautta niin sinun sisäiseen ihmiseesi, täyttää sinun henkesi, sielusi, tietoisuutesi, alitajuntasi niin voimakkaasti, että sä et voi olla olematta tietoinen hänestä kaiken aikaa. Sinulle ei tule mitään muuta ajatusta kuin hänen läsnäolonsa ja hänessä sinä tiedät kaiken. Se on eheytyminen, siis minuuden eheytyminen. Tässä minuuden eheytymisessä poistuu tämmöiset ongelmat kuin orpous sinänsä, joka on laaja käsite, kokonaisvaltainen ongelma, turvattomuus, pelot, ylkäämistunteet, orjuutetut tunteet, orjuuden tunteet, alistetun, hyväksikäytetyn, alaspainetun minuus, kielteinen minäkuva, epäonnistumisen pelot, tämä kilpailija, häviäjä, asetelma, vastakkain asetelma, kuoleman ajatukset. Kaikki nämä poistuu, kun tilalle tulee tietoisuus Jeesuksen läsnäolosta. Pyhänkin pystyy sulautumaan jokaisen ihmisen hengen, sielun ja minuuden alitajun alueelle niin, että ihminen on siellä Jeesuksen tietoisuuden läsnä vapaa, olemaan oma itsensä. Ei niin, että Jeesus runtaa sen ihmisen nurkkaan ja nyt kato, minä tulin hallitsemaan tänne, vaan hän tulee vapauttajana. Hän vapauttaa jokaista meistä sen minuuden, joka on tarkoitettu tulemaan ilmi. Sitten tunteet eheytyvät. Viha, katkeruus, pelot, hylkäämiset, addiktiot, kovuus, itsensä sulkeutumiset, itse vihat, itse hylkäämiset, itsensä hylkäämiset, itsensä mitätöiminen. Kaikki tämmöinen poistuu. Ja tilalle tulee isän rakkaudessa elävä, hyväksytty, rakastettu minuus ja tunteet. Ja ajatusmaailma eheytyy niin, että syntyy elämänhallinta Jeesuksen kanssa. Keskittymiskyky palautuu, rauhoittumus lähtee. Ajatusmaailmaa hallitsee Jumalan viisaus, jumalalliset päämäärät, jumalalliset suunnitelmat. Ja ihmisen unelmat yhtyy Jumalan unelmiin. Ihminen ei enää unelmoi ilman Jumalaa, vaan hän unelmoi Jumalan kanssa. Tässä kun ihminen pääsee tähän unelmoimaan Jumalan kanssa, niin siinä tapahtuu yksi syvimpiä parantumisia. Että silloin ihmiselle syntyy ikkuna tulevaisuuteen. Hänelle syntyy suunnitelma, jota minä tavoittelen. Hänelle syntyy kokonaiskuva elämän tarkoituksesta ja hän tarttuu vaikutukseen, joka lisääntyy ja kasvaa. Ja hänestä tulee voittaja, koska hän saa Jeesuksen kanssa tavoitella asioita, jotka ei voi vain särkyneitä unelmia, vaan jotka ovat unelmia, jotka alkaa kasvaa, toteutua ja syventyä. Sitten viimeisenä on alitajunnan eheytyminen. Tämä alitajunnan eheytyminen tarkoittaa sitä, että häviää painajaiset, selittämättömät ahdistukset, rauhattomuus, jännittyneisyys, sisäinen alitajunnan kontrolli ja rauha valtaa, vapaus, rentoutuminen, unet. Tulee syväksi ja kirkkauden ilmestykset hallitsee unessa. Myöskin tahtomaailma vahvistuu. Tahto tulee kykeneväksi sulautumaan Jumalan suunnitelmaan. Tällainen alistettu, orjutettu tahto
kapinallinen tahto puhdistuu ja ihminen tahdossaan haluaa sulautua Jeesukseen ja palvella häntä. Ja muisti eheytyy. Traumaattiset muistot lähtevät ihmisen mielestä. Ihminen ei muista kärsimänsä pahaa. Rakkaus ei muistele kärsimänsä pahaa. Se tarkoittaa silloin ihmisestä on puhdistunut tämmöinen traumaattinen muistimaailma. Ja siellä ei ole näin katkeruuden säiliöitä, johon kerätään kaikki pahat jutut. Ja sieltä sitten nyrkkeellään soditaan muita vastaan. Tapahtuu eheytyminen. Myöskin semmoisten asioiden muistaminen, jotka on tarpeellista muistaa, niin ne vahvistuu. Monestihan käy niin, että traumaattisuus vie ihmiseltä muistin määritulta ikäkaudelta. Nuori lapsi ei muista, mitä hänen lapsuudessaan on tapahtunut, koska se lapsuus on liian ankaraa muistettavaksi. Mutta tässä parantumisprosessissa pyhänkin tuo esiin ne asiat, jotka pitää muistaa, jotka tulee kohdata ja sitten tulee parantuminen. Menneisyyden painolasti häviää. Ja sieluun tulee uusi kapasiteetti omistaa Jumalan kirkkauden suunnitelmia. Kun entinen on mennyt, tilalle tulee uutta. Ja se sielun kapasiteetti, joka on varattu menneisyyden painolastiin, puhdistuu. Ja silloin sielu pystyy omaksumaan valtavasti uutta. Sen takia meidän tulee jokaisen jättää taaksemme mennyttä. Me emme voi kantaa menneisyyden muistikuvia ja mielikuvia, menneisyyden historiaa jatkuvasti mukanamme, jos haluamme mennä uuteen. Muuten siis Jumalan valtakunta ei toimi historiallisessa aikamuodossa ollenkaan. Se on aina nyt hetkessä. Jumalan valtakunta ei toimi myöskään tulevassa muodossa, mutta hän Jeesus ilmaisee tulevia asioita. Mutta nyt hetkessä eläminen on Jumalan valtakunnan pelastetun tila ja nyt hetkessä sä jätät taakse sen, mikä on mennyt ja otat vapauden vastaanottaa sitä, mikä tulee uutta. Ja loppuviimeksi kaikesta tästä eheytymistä seuraa se, että elämän hallinta eheytyy. Elämän tarkoituksen toteuttaminen onnistuu ja ihminen pystyy toimimaan yhteistyössä Jumalan kanssa. Jos on ihmisen traumaattinen sielu, siis tekee sen, että ihminen ei pysy päämäärissä. Hän yrittää jotain, epäonnistuu, yrittää taas, epäonnistuu. Ja se elämän hallinta muuttuu semmoiseksi haparoinniksi. Mutta kun sä oot Jumalan kanssa eheytetty, niin Jumala pitää myöskin huolen sun suunnitelmista. Sun ei tarvitse itse pitää koossa elämäsi suunnitelma. Sä itse et pidä yllä palvelutyötäsi, vaan Jumala sinun kanssasi pitää yllä palvelutyösi. Voitelu muistuttaa sinua, voitelu opettaa sinua, voitelu vahvistaa sinua ja hänen kanssaan sinä liikut yliluonnollisessa suunnitelmassa, jota sinun ei tarvitse itse määritellä. Sä liikut suunnitelmassa, joka tulee taivaasta ja sä oot vaan vapaa liikkumaan siinä, koska sä et enää pelkää. Ja sä et edusta itseäsi, sä oot tietoinen, niin Jeesus kuljettaa mua. Tästä tulee monta muuta seurausvaikutusta, kun särkynyt sydän eheytyy. Se tarkoittaa, että stressialttius loppuu. Ja noin 95% ihmisten sairauksista loppuu siihen, kun stressialttius loppuu. Ja rauha valtaa sisäisen maailman, alitajuisen maailman syvällisesti. Niin 95% ihmisten kokemista sairauksista loppuu silloin. Koska noin 95% sairauksista on stressistä johtuvia. Kun stressillä on merkittävä osa syy siinä, ja se on särkyneen sydämen takaa. Mutta kun sydän eheytyy, niin parantuminen tulee. Jumala haluaa, kuulkaa, meidän olevan paljon ehyempi kuin me kuvitellaan. Meillä on jonkunlainen semmoinen mielikuva, että nyt tämmöinen olisi hyvä juttu, mutta Jumalalla on vielä korkeampi näköala meistä. Hän haluaa meidän olevan vielä ehyempiä kuin me totisesti olemme tässä hetkessä edes nähneet. No nyt meillä on mahdollisuus tähän. Tämä on nyt kaikki hyvä teoria tähän asti.
Ja nyt me olemme tietoisia siitä, että ongelmia on enemmän kuin mä luulinkaan. Mä tulin kokoukseen, niin mulla oli 5 ongelmaa, mutta nyt mulla on 50 ongelmaa. Mutta meillä on annettu ratkaisu. Toinen korintolaiskirje 10:4. Sota-aseemme eivät näet ole lihalliset, vaan ne ovat voimalliset Jumalan avulla. Kukistamaan linnoituksia, hajottamaan maahan järkeilyt ja kaiken ylvästelyn, joka korottaa itsensä Jumalan tuntemista, kokemista, Jumalan sulautumista, Jumalan samaistumista vastaan. Eli gnosko. Epignosko oli se täydellinen tunteminen. Mutta gnosko sanaa käytetään silloin, kun puhutaan sielun sulautumisesta Jumalan maailmaan. Se on gnosko, mutta epignosko tarkoittaa, kun henki on Jumalan yhteydessä kokee hänet. Ja vangitsemaan jokaisen ajatuksen voidellun, eli Kristuksen kuuliaisuuteen. Ja myös valmiina rankaisemaan kaikkea tottelemattomuutta, kun kuuliaisuutenne on tullut täydelliseksi. Paavali kirjoittaa korintolaisille tämän. Tässä on sisäisen parantumisen prosessi tai aseet. Mä luen tämän nyt uudestaan. Mä oon kääntänyt tämän Amplified muodossa, niin vahvistetussa muodossa. Ja mä oon tarkentanut näitä vivahteita tästä kirjoituksesta, että sen koko merkitys hahmotettaisiin. Tässä on myöskin käännösvirhettä, niin kuin suomalaisessa tekstissä jonkun verran. Mä luen tätä nyt melko hitaasti. Pyydetään nyt, että pyhänkin opettaa tämän. Sota-aseemme eivät näet ole lihalliset, vaan ne ovat voimalliset Jumalan avulla kukistamaan linnoituksia, hajottamaan maahan järkeilyt ja kaiken ylvästelyn, joka korottaa itsensä Jumalan tuntemista, kokemista, sulautumista, samaistumista vastaan ja vangitsemaan jokaisen ajatuksen voidellun kuuliaisuuteen ja myös valmiina rankaisemaan kaikkea tottelemattomuutta, kun kuuliaisuuteen on tullut täydelliseksi. Ja tässä on nyt 4 osa-aluetta. Siis hengellinen sota-ase on ensinnäkin Jeesus, pyhä henki, sanoma Jumalan valtakunnasta, evankeliumi itsessään, Jeesuksen pelastustyö, Jumalan rakkaus, Jumalan ilmestystieto, Jumalan usko on nämä hengelliset sota-aseet. Jokainen meistä voi omistaa Jeesuksen, me omistamme pyhän hengen, me omistamme, voimme ymmärtää Jumalan valtakunnan totuuksia, me voimme omistaa Jeesuksen pelastustyötä. Me voimme vastaanottaa Jumalan rakkautta, me voimme vastaanottaa Jumalan ilmestystietoa ja meillä voimme vastaanottaa ja elää Jumalan uskossa. Ja Jumalan usko kytkee kaiken tämän koko homman yhteen ja toteuttaa. Hengelliset sotaiset, kuinka minä ymmärtää, että nämä on sulla? Sano näin, rakas Jeesus, kiitos, että sinä olet antanut minulle hengelliset sota-aseet. Kiitos, että sinä olet antanut minulle hengelliset sota-aseet. Pimeyden kukistamiseksi, pimeyden kukistamiseksi ja Jumalan valtakunnan ilmestymiseksi. Ja Jumalan valtakunnan ilmestymiseksi minun elämässäni. Minun elämässäni. Kiitos Jeesus, aamen. Kiitos Jeesus, aamen. Kukistamaan linnoituksia tarkoittaa, että sinulla on mahdollisuus näillä sota-aseilla mitätöidä, hyljätä, hävittää demoniset traumat, pimeyden vaikutukset, sielun pimeys. Jumalaa vastustavat opit, harhauskot, kiroukset, ajatusrakennelmat, sairaudet, onnettomuudet, kiroukset, kaiken muotoiset pahuuden vaikutukset. Sinulla on oikeus tuomita, hyljätä ja irtisanoa. Sä kukistat linnoitukset, jotka on nimittäin nämä, kaikki nämä traumat, onnettomuudet, ajatusrakennelmat, sairaudet. Ne synnyttää ihmisen sieluun rakenteen, jossa ihminen alkaa kääriytyä itsensä, sulkeutua itsensä. Ja siitä itsensä sulkeutumisesta tulee linnoitus Jumalan tuntemista vastaan. Tärkeää on purkaa nämä linnoitukset, harhaopit, noituudet, sielua kontrolloivat vaikutteet, tämän maailman painostukset. Ja tämä suojamuuri, joka on pimeyden niin kuin inspiroima
jonka sielu on reagoinut turvautumalla itseensä, kääntymällä lisää itseensä, niin tämä muuri puretaan. Ja tämän muurin läpi pääsee isän rakkaus. Jumalan isän rakkaus pääsee tämän muurin läpi, joka on tätä hylkäämistä, itsensä kääntymistä. Sen takia rakkauden elementti evankeliumin työssä on avan kysymys. Että rakkauden voima on niin suuri, että se läpäisee kaikki sielun rakentamat suojamuurit. Sitä ei voi koskaan ylikorostaa, tätä rakkauden voimaa. Mutta sitten seuraava oli tämä hajottamaan maahan järkeilyt ja kaiken ylvästelyn, joka korottaa itsensä Jumalan tuntemista, kokemista, ymmärtämistä, rakkaussuhdetta, sulautumista vastaan. Siis joka korottaa itsensä Jumalan kokemista, ymmärtämistä, rakkaussuhdetta, sulautumista vastaan. Se on semmoinen se mielen, tunteiden, sisäisen ajattelun, niin kuin orvon sielun rakentama sisäinen maailma, minäkuva, ja se vastustaa Jumalalle antautumista. Orpo tarvitsee kaikkein eniten Jumalalle antautumista, mutta se vastustaa kaikkein eniten. Se on traaginen tilanne. Sen takia seurakunnan tulisi latautua niin suurella Jumalan rakkaudella, että kaikkein orvoimmatkin pystyy kokemaan isän rakkauden, ja ne voi saada luottamuksen, että Jumala rakastaa minua. Ja sen luottamuksen syntymiseksi tarvitaan seurakunnassa valtava rakkauden voitelu. Mutta kun sanotaan maahan järkeilyt ja kaikki ylistely, se semmoinen maailma, jossa ihmisen täytyy todistaa itsestään, on orvon maailma. Sitten kun ihminen vapautuu orpoudesta, hän ei tarvitse todistaa itsestään. Niin kuin Jeesus sanoi, en minä todista itsestäni, on jokin suurempi, joka todistaa minusta. Hänen todistuksensa on pätevä. En minä etsi omaani, vaan minä toteutan isän tahdon. Meidän minuus, kun muuttuu Jumalan yhteydestä, Jeesuksen todellisuudesta eläväksi, Jumalan rakkaudessa eläväksi, niin meidän ei tarvitse koskaan todistaa itsestämme. Meidän ei koskaan tarvitse kilpailla. Meidän ei koskaan tarvitse asettaa tai synnyttää vastakkainasetelmaa ihmisten kanssa. Se on suuri juttu. Ja tämä on suuri este evankeliumin työssä. Särkynyt sydän johtaa seurakunnissa suurin ongelma jatkuvasti. Tämän hajottaminen on Pyhän Hengen työ. Ja siinäkin avain on Jumalan rakkaus. Jumalan rakkaus. Mutta siinä on myöskin ilmestystieto, joka pystyy menemään sielun syvempiin kerroksiin, osoittamaan isän rakkauden siunauksen, Jumalan suunnitelman ja tarkoituksen. Niin, että ihmisen sisäinen maailma kokee. Jumala sanoi minulle tämän nyt. Nyt minä olen siunattu, kun mä sain tietää tämän Jumalan suunnitelman. No sitten vangitsemaan jokaisen ajatuksen voidellun kuuliaisuuteen. Suomen kielinen teksti sanoo kuuliaiseksi Kristukselle. Mutta se on eri asia. Alkuteksti puhuu voidellun kuuliaisuudesta. Ihminen voi olla kuuliainen ikään kuin Kristukselle. Hän kuulee mielestään Jeesuksen äänen, mutta Jeesuksen kuuliaisuus oli sitä, että hän kuuli sen, näki sen, mitä isä sanoo, ja hän teki sen. Meidät on kutsuttu samaan kuuliaisuuteen kuin hänellä oli. Me emme ole kutsutut vaan ulkoisesti tottelemaan sanaa, vaan me olemme kutsutut samaistumaan hänen kaltaiseen herkkyyteen, ilmestystiedon suhteen, Jumalan uskon, Jumalan rakkauden ja hengen inspiraation suhteen. Että me olemme samalla tavalla kytketyt siis isään. Ja kun me pääsemme tähän särkyneen sydämen eheytymiseen, niin vähänkin luonnostaan kuljettaa ja vie eteenpäin ja vapauttaa kaikesta tästä vääristymästä. Ei ihmisen sielu itsessään vastusta Jumalaa. Ihmisen sielu itsessään ei vastusta Jumalaa. Mutta ihmisen sielu on rakentunut väärä ohjelmointi vastustaa Jumalaa.
ihmisen sieluun rakentunut väärä ohjelmointi vastustaa Jumalaa. Pimeyden kylvä ihmisen sielussa vastustaa Jumalaa, mutta ihmisen sielu itsessään ei vastusta Jumalaa, vaan ihmisen sielu on luotu hengen työtovereksi Jumalan suunnitelmien toteuttamiseksi. Ymmärrätkö? Sielu ei ole pimeyden suunnitelma, vaan Jumalan suunnitelma. Sun sielussa ei ole mitään pimeää, mutta sun sielu voi olla täynnä väärää ohjelmointia, joka on pimeyttä. Ja se ohjelmointi voidaan purkaa. Jos jollakin on ollut tietokoneessa viruksia, niin se voidaan puhdistaa se kovalevy. Poistaa virukset ja ladataan uusi käyttöjärjestelmä ja kone on taas niin kuin uusi. Se on hyvä vertaus siitä, miten ihmisen päässä voi tapahtua. Ihmisen mieli voidaan puhdistaa. Jeesus pystyy puhdistamaan jokaisen ihmisen mielen. Semmoinen ajatus, että ihmisen mieltä ei voida puhdistaa, pitää hyljätä. Jeesus ilmaisee, Paavali opettaa, muuttukaa mielen uudistumisen kautta. Puhdistakaa sydämenne, mitä kaksimielisesti Jaakob sanoo. Tämä on meidän suunnitelma. Mutta uskonnollisessa maailmassa on syntynyt sellainen ajatus, että ihmisen sielussa on jotain vikaa. Henki on vaan se, joka on tärkeä. Mutta ihmisen sielu tarvitaan, sun henki tarvitsee sielun. Että henki ja sielu yhdessä muodostaa sisäisen ihmisen, joka johtaa sun elämää Jumalan kanssa. Hengellä ja sielu on eri ominaisuudet. Mutta henki on se vastaanotin. Henki on se alttari, jossa pyhänkin ensisijaisesti asuu ja Jeesus asuu. Ja siitä sielu nauttii. Mutta jokainen voi tuomita sielustaan väärän ohjelmoinen. Sano näin, rakas Jeesus, mä tunnustan, että minun sieluni on Jumalan luomistyö. Mä tunnustan, että minun sieluni on Jumalan luomistyö. Ja minä voin tuomita sielustani pois pimeyden. Ja minä voin tuomita sielustani pois pimeyden, niin että sieluni vapautuu. Niin että sieluni vapautuu jumalalliseen ajatteluun. Jumalalliseen ajatteluun. Jumalan valtakunnan käsittämiseen. Jumalan valtakunnan käsittämiseen. Ilmestystiedon vastaanottamiseen. Ilmestystiedon vastaanottamiseen. Jumalan rakkaudessa virtaamiseen. Jumalan rakkaudessa virtaamiseen. Ja Jumalan uskossa palvelemiseen. Ja Jumalan uskossa palvelemiseen. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä, aamen. Sitten valmiina rankaisemaan kaikkea tottelemattomuutta, kunhan te olette täysin kuuliaiseksi tulleet. Onko joku ihmetellyt, mitä tämä tarkoittaa? Paavali tulee siellä raipat kädessä ja viuhuen vähän siellä nuhtelee, Korinton seurakuntaa nuhtelee kaikkea tottelemattomia. Ei tarkoita sitä. Mitä tämä tarkoittaa? Kaikki tottelemattomuus tarkoittaa yhtä kuin pimeyden valta. Pimeyden valta on tottelemattomuuden valta. Pimeyden valta on tottelemattomuuden valta. Ja me voimme irtisanoutua tottelemattomuuden valtakunnasta vain tulemalla itse täysin kuuliaiseksi. Jos meidän sielussamme on jotain tottelemattomuuden valtakuntaan vihittyä, niin me emme voi olla kuuliaisia Jeesukselle. Jumalan kirkkaus ei pääse meihin silloin. Mutta me voimme hyljätä kaiken tottelemattomuuden. Paavali sanoi, että jos tämmöinen tapahtuu, niin mä voin tulla tänne ja vapauttaa teidät kaikesta pimeyden vallasta, käskeä se ulos teidän kanssanne ja kutsua pyhän hengen tuli. Ja silloin Jumalan valtakunta tulee ilmestyä teihin, että olette vapaat. Te olette vapaat. Tämä on yksi hengellinen sota-ase. Auktoriteetti pimeyden valtoja vastaan. Mutta se tulee aktivoitua tai voi toimia vain silloin, kun oma sisin on irtisanonut sopimuksen tottelemattomien henkien kanssa, eli demonien kanssa, pimeyden voimien, tämän maailman ruhtinaan vaikutusten kanssa. Ja tullut kuuliaiseksi pyhälle hengelle, eli voidellun kuuliaisuuteen. Syntyy palveluvoitelu. Tämä on siis palveluvoitelu. Kun on tapahtunut eheytyminen, syntyy palveluvoitelu. Ajattelin Jumalan näkökulmasta. Jokainen sairaus edustaa tottelemattomuutta, jokainen demonisaatio, elämän ongelma, kirous edustaa tottelemattomuutta. Silloin tottelemattomuuden valtakunnan henkiä, pimeyden tekoja, ja hän on valmis rankaisemaan niitä, ajamaan ne ulos. Jonain päivänä ne tuhotaan myös. Mutta nyt niitä ei voida vielä tuhota, niitä voidaan vain rankaista. Mutta sinä olet kutsuttu rankaisemaan tottelemattomia henkiä, demonivoimia, pimeyden voimia, sairauksia, kirouksia, vääryyden juonia, käskemällä ne ulos,
ja tuhoamalla niiden teot, hävittämällä niiden vaikutukset ihmisen elämässä ja kutsumalla Jumalan tulen, kirkkauden tulen, parantamaan ihmisen, nostamaan ihminen siihen asemaan, mihin hän kuuluu. Kuinka moni haluaisi omistaa tällaisen auktoriteetin? Sano näin, rakas Jeesus, auta minua tuomitsemaan, hylkäämään ja irti sanomaan. Auta minua tuomitsemaan, hylkäämään ja irti sanomaan sielustani kaiken tottelemattomuuden. Jokainen pimeyden ajatus, rakennelma, kylvö, vaikutus, sairaus, traumaattisuus, kaikki pimeys. Ulos Jeesuksen nimessä. Jeesus, voitele minut pyhän hengen tulella ja voimalla, niin että minulla on auktoriteetti rankaista kaikkea tottelemattomuutta, ajaa tottelemattomuuden henget ulos, silloin kun palvelen ihmistä, joka on valmis niistä irtisanoutumaan, silloin kun tämä ihminen on itse tullut täyteen totuuteen, heillä on nyt, tapahtukoon suuri hengellinen läpimurto jokaisen elämässä. Ja kaikki tappioelämä, tappioajattelu, uskon elämän epäonnistumisen historiat ja kaikki pelkotilat, kaikki tämmöinen epäonnistumisen masennuksen kierre, murru. Sinulla on oikeus irtisanoa tottelemattomuuden henget jatkuvasti. Sinulla on oikeus hengen voimassa ottaa vastaan auktoriteetti ja mitätöidä muidenkin elämässä tottelemattomuuden henget. Kun he tulee itse valmiiksi siihen, ne haluaa sitä vapaaksi. Jos joku tulee sanoa, mä haluan vapaaksi tästä, sinulla on oikeus nuhdella ja rankaista se tottelemattomuuden alue hänen elämässään ja vapauttaa tämä ihminen. Jeesuksen nimessä. Pyhä henki on siis tämä voimallinen hengellinen sota-aseesi. Kaikki lähtee pyhän hengen voitelun läsnäolosta, pyhän hengen vaikutuksesta. Siitä säteilee tämä kirkkaus. Pyhänkin pystyy luomaan tämän, toteuttamaan tämän uuden luomistyön. Sillä vain kuuntelet pyhänen inspiraatiota ja hän johtaa sinut pikatietä Jumalan kirkkauden kohtaamiseen. Nyt pyhän hengen suunnitelma on tämä uuden luomuksen nostaminen, vanhan ihmisen hävittäminen ja pimeyden tuhoaminen, tulessa polttaminen. Ja pyhänkin pystyy tekemään siis meidän elämässä jatkuvasti paljon enemmän kuin me tiedostetaan. Pyhänkin tekee meissä paljon sellaista, mitä me emme tiedosta. Jos meidän pitäisi järjellä ymmärtää kaikki, mitä meissä tapahtuu, niin me emme pysty ymmärtämään sitä. Jos meidän pitäisi järjellä ymmärtää, mitä kaikkea tämä on, mitä Jeesus tekee. Mutta meidän ei tarvitse ymmärtää, kuinka mä olen iloinen siitä, että sun ei tarvitse käsittää kaikkea, sanotaan näin. Se on turhaa rasitusta, jos meidän pitäisi käsittää kaikkea. Me olemme iloiset siitä, että Jumala on hyvä ja hän tekee meissä salattua työtä ja meillä tiedostettua työtä. Mutta pyhä henki nostaa sun elämässä ne alueet, joissa tarvitaan sun itsesi tahtovaikutus. Sun itsesi sulautuminen, hyväksyminen tai siinä toimiminen. Kolossalaiskirje 3 ja 2. Olkoon mielenne siihen, mikä ylhäällä on. Älköön siihen, mikä on maan päällä. Sillä te olette kuolleet ja teidän elämänne on kätkettynä Kristuksen kanssa Jumalassa. Katsokaa tänne. Olkoon mielenne siihen, mikä on ylhäällä. Nytkin, ystävät. Olkoon mielenne nytkin siihen, mikä on ylhäällä, eikä siihen, mikä on maan päällä. Sielu on erittäin
altis suuntautumaan maan päälle, koska se on tottunut synnin tilassa suuntautumaan vain näkyvään maailmaan. Ja tämä maailman painostus vetää sielua suuntautumaan maailmaan. Mutta Paavali sanoo, olkoon mielenne siihen, mikä ylhäällä on. Ja tarkemmin sanottuna se tarkoittaa vielä, kiinnittäkää mielenne siihen, mikä on ylhäällä. Suomenkielinen teksti, olkoon mielenne, niin se on vajavainen ilmaisu. Mutta Paavali sanoo, kiinnittäkää mielenne. Se tarkoittaa sitä, että jos joku kiinnittää mielen johonkin, mitä se tarkoittaa? Se on kiinnitetty. Se ei irtoa enää. Se irtoaa. Ei harhaudu. Harhautuminen on yksi suurimpia sielun ongelmia. Kiinnittäkää mielenne siihen, mikä ylhäällä on. Älköön siihen, mikä on maan päällä. Sillä te olette kuolleet. Toin sanoa, teidän vanha ihmisenne, vanha suunnitelmanne on kuollut. Ja teidän elämänne, uusi suunnitelmanne on kätkettynä Kristuksessa. Tämä on kätkettynä Kristuksessa tämä uusi suunnitelma. Se ei ilmesty niin sanotusti automatiikalla. Vanha ihminen estää uuden suunnitelman ilmi tulemista. Mä ymmärrän sen, että on olemassa tällaista uskonnollista ajattelua, että vanha ihminen ja uusi ihminen, uusi luonto pitäisi yhdistää ilman, että vanha ihminen pannaan pois. Mutta puhutaan kahdesta eri persoonallisuudesta. Jos vanha ihminen ja uusi luomus kytkettäisiin yhteen, syntyy semmoinen uskonnollinen skitsofrenia, joka ei ole Jumalan tarkoitus. On kysymys vanhan ihmisen, luonnollisen ajattelun hallitsevan ihmisen pois siirtämisestä ja tilalle tulee Jumalan ihmisen, pyhän hengen hallitsema minuuden kautta eläminen, Jeesuksen hallitsema minuuden kautta eläminen. Tämä uusi elämä on kätkettynä Jeesuksessa. Ja se ilmestyy vain sillä, että me katsomme paljon Jeesukseen. Me kiinnitymme häneen. Me emme vain vilkaise silloin, kun on ongelma. Herra, muista taas. Auta taas. Sitten kun menee hyvin, niin ei kiinnostustakaan siihen suuntaan, missä Jeesus on. Eli me kiinnitämme, katsemme Jeesukseen. Mitä mä sanon kukaan näin? Jumala on täydellisen oikeudenmukainen. Jumala antaa jokaiselle ihmiselle hänen uskonsa, antautumisensa ja hänen niin kuin liittymisensä mukaisen elämän ja voittelun. Jumala on täydellisen oikeudenmukainen, mutta synnin ja pimeyden valta on suurempi kuin uskovat ymmärtää. Se alaspainava voima on suurempi. Sen takia evankeliumin julistukseen on käsketty liittämään pyhän hengen ja tulen olemus, joka pystyy vapauttamaan siitä syvästä, alas painavasta, kaikesta pohjamudasta ja lastista, synkästä, pimeistä, pohjavirroista, vapauttamaan ihmisen kokonaan. Ja vasta sen jälkeen ihminen on todellisesti vapaa. Kenet poika tekee vapaaksi, hän on todellisesti vapaa. Ja nyt meidän osuutta on tämä, että me panemme pois vanhan ihmisemme, että uusi pääsee tilalle. Koska se uusi on kätkettynä, mutta se ei ole kätkettynä meidän vanhassa ihmisessämme, vaan Jeesuksessa. Eli pyhän hengen työn kautta se uusi minuus vasta saa sijaan. Sen Jumala synnyttää sen meissä. Me emme saa sitä itsestämme syntymään. Meidän on turha trimmata omaa vanhaa ihmistä niin kuin uskonnollisessa muodossa täysin oppineeksi tai tiedossa ja viisaudessa ja käsittämisessä ja palvelussa täydelliseksi. Vanha ihminen ei onnistu siinä. Mutta Jeesus pystyy tekemään meissä sen, että kun me tuomitsemme vanhan ihmisen, annamme pyhän hengen siitä sen pois, niin uusi luomustyö pääsee meissä esiin. Se on, kuinka moni ymmärtää, että se on siunausta? Että sun ei tarvitse itse yrittää pelastaa itseäsi, vaan sinulla on pelastaja, joka tekee sen, mitä sinä et voi. Aamen. Tämä jatkuu, tämä siis sana näin, että sillä te olette kuolleet, eli teidän vanha elämä on määrätty kuolettavaksi. Katso, siinä hetkessä, kun sä oot ottanut vastaan Jeesuksen, sun vanha elämä määrättiin kuoletettavaksi. Silloin, kun ihminen otti vastaan Jeesuksen, ei tajunnut yhtään mitään vielä. Hän sai vain todistuksen, mä oon Jumalan lapsi. Sitten alkoi pyhän hengen työ. Jumalan työ, joka tähtää siihen, että Jeesus ilmestyy sinusta. Ja sinä alat tuntea syntisyyttäsi, alat irtisanoutua siitä,
paranet traumoista, elämän tuskista ja kirkkaus täyttää sinua. Ja se on se parantumisprosessi, hengen kasvuprosessi. Ja teidän elämänne on kätkettynä Kristuksen kanssa Jumalassa. Vanha ihminen on vieraantunut Jumalasta, erossa Jumalasta, harhautunut pois pimeydessä. Mutta uusi luomus on Jumalassa. Tässä on niin suuri vaihtokauppa kysymyksessä, kuka, että meidän on vaikea käsittää, kuinka suuresta siunauksesta on kysymys. Koko vanhan ihmisen roska pannaan pois ja tilalle tulee Jumalassa elävä uusi luomistyö, joka on Jeesuksessa itsessään sulautettu Jumalan maailmaan. Jeesuksen kautta sulautettu Jumalan valtakuntaan. Sitten Paavali sanoo, kun Kristus, meidän elämämme, ilmestyy, silloin tekin hänen kanssaan ilmestytte kirkkaudessa. Monet luulevat, että tämä tarkoittaa tuon puolesta. Kuinka moni on kuullut, että se opetetaan sen tuon puolesta? Siellä ilmestyy kirkkaus. Mutta milloin Jeesus Kristus on sinulle ilmestynyt täällä maan päällä? Silloin kun sinä otit hänet vastaan, silloin Jeesus ilmestyi. Silloin alkoi tämä suunnitelma. Ja suunnitelma toteutuu täällä maan päällä. Tämä tarkoittaa maanpäällistä elämää. Paavali kirjoitti kolossalaisille, jotka elää maan päällä. Ei tarvita kirjoittaa kolossalaisille, jotka olet kuolleet ja pääset taivaaseen. Sinne ei tarvitse lähettää mitään postia tältä maailmasta. Jumala pitää huolen siellä taivaassa. Mutta tämä Jeesuksen kautta valmistetun uuden elämän ilmestyminen on tarkoitettu tähän maailman aikaan. Se on pelastus. Tämä on valtakunnan evankeliumi. Tämä on se sanoma, joka pitää julistettavan kaikille etnisille ryhmille, kansoille maan päällä. Ja sitten tulee täyttymys. Tämä sanoma pitää julistettavan kaikille etnisille ryhmille, kaikille kansoille ja sitten tulee täyttymys. Tämä Jeesuksen kyky muuttaa ihminen, se on suurempi kuin me kuvitellaan. Synnin ihmistä sitova voima on suurempi kuin ihminen luulee. Ylpeä ihminen ei antaudu pyhän hengen tulessa opetettavaksi, koska hän on saanut jo jotain hengellistä ja hän kerskailee jo hengen lahjoilla, hän kerskailee kielillä puhumisilla ja kaikella muun. Mutta hänellä ei ole tulessa upottamista, jossa hänen koko sisäinen ihmisensä olisi erotettu Jumalalle. Ja se on Jumalan tarkoitus. Ja tätä ei laki voi toteuttaa. Tämä, mitä mä puhun, tämä ei ole kato, siis lain vaatimus, vaan tämän pelastuksen suunnitelma. Pelastuksen mahdollisuus. Ihmisellä kestää jonkin aikaa uskovana ymmärtää, kuinka Jumala kohtelee ihmistä täysin kunnioittavasti. Kunnioittaa jokaista ihmisen tahdon, pientäkin liikettä. Jumala haluaa koko ajan tietää, pyhä henki haluaa koko ajan tietää, mitä ihminen tahtoo. Oletko mukana tässä suunnitelmassa vai et? Jos ihminen sanoo, että minua ei kiinnosta, niin silloin suunnitelma pysähtyy, pyhä henki menee niin kuin kauemmaksi ja ihminen saa elää yksin. Mutta jos pyhä henki näkee, että tämä ihminen janoaa, tämä ihminen etsii, tämä ihminen haluaa vastaanottaa kirkkautta, niin silloin pyhä henki tekee lisääntyvää työtä. Ja pyhä henki näkee, jes, mä kosketan lisää. Tulee lisää kirkkautta, tulee lisää elämää, tulee lisää Jeesuksen ilmestymistä. Ja mä otan yhden Raamatun kohdan vielä tähän muutosprosessiin, jossa me olemme kutsutut siis hallitsemaan Kristuksen kanssa. Roomalaiskirjassa sanotaan, että ne, jotka vastaanottavat Jumalan vanhuskauden lahjan yltäkylläisen, ylenpalttisen runsauden, niin he tulevat hallitsemaan elämässään Kristuksen kautta. Se on Jumalan suunnitelma, koska se ei ole vaihtoehtoinen suunnitelma, vaan se on määräys. Sekin on määräys. Sut on määrätty hallitsemaan Kristuksen kanssa. Lapsiuskova voi ajatella, että Jeesus, anna minulle voima hallita yhdessä sinun kanssasi. Mutta Jeesus on jo määrännyt sen tapahtumaan, mutta lapsi ei vielä ymmärrä. 5-vuotias lapsi voi sanoa, että isi, osta mulle suihkari, niin mä rupean sen kapteeniksi.
Ja se ei tajua, ettei se pysty siihen hommaan vielä. Tarvitaan siis jonkun verran kasvua. Tarvitaan alaikäisyydestä täysi-ikäiseksi kasvamista. Galataiskirja 4:1. Mutta minä sanon, niin kauan kuin perillinen on alaikäinen, eihän missään kohden ero orjasta. Vaikka hän onkin kaiken herra, vaan hän on holhoijan ja huoneenhaltijan alainen isän määräämään aikaan asti. Tämä on inhimillinen tosiasia siis lain edessä, mutta Paavali rinnastaa tämän hengelliseen todellisuuteen. Samoin mekin, kun olimme alaikäisiä, olimme orjuutetut maailman alkeisvoimien alle, mutta kun aika oli täytetty, lähetti Jumala poikansa vaimosta syntyneen, lain alaiseksi syntyneen, lunastamaan lain alaiset. Ajatakaa, minkälaiseen asemaan Jeesus tuli taivaasta. Jumalan poikana kirkkauden hän ei siellä on vielä ollut valtaistuimella, mutta hän oli isän kanssa kirkkaudessa ja hän tulee maailmaan lain alaiseksi, alkeisvoimien alle, lihan ruumiissa ja siinä ruumiissa hän lunasti meidät. Mutta kun aika oli täytetty, lähetti Jumalan poikansa vaimossa syntyneet lainalaiseksi syntyneen lunastamaan lainalaiset, että me täysin omistaisimme pojaksi otetun aseman, oikeudet, tehtävät. Traumaattisuus tekee siis ihmisen henkisesti, hengellisesti alaikäiseksi. Ja Jeesus haluaa tehdä meistä täysi-ikäisiä. Täysi-ikäisyys tarkoittaa tätä eheyttynyttä sisintä. Jumala haluaa tehdä jokaista meistä täysi-ikäisen. Sen hän saa aikaan pyhän voiman kautta. Paavali sanoi, ja koska te olette poikia, nyt suomenkielinen teksti sanoo lapsia, mutta siinä on alkutekstissä poikia ujos, täysivaltaisia perillisiä, on Jumala lähettänyt meidän sydämemme poikansa hengen, joka huutaa Abbaise. Pyhän hengen tehtävä on tehdä meidät kuka täysi-ikäiseksi. Kun sinä seurustelet pyhänen kanssa, sinä seurustelet itseäsi voimakkaamman persoonallisuuden kanssa, itseäsi viisaamman, itseäsi niin kuin korkeamman ja kunnioitettavamman persoonan kanssa. Ja kun sinä seurustelet pyhänen kanssa, niin samalla sinä huomaat, että hän tulee vain sinun tasollesi. Hän ei koskaan puhu sinun yläpuoleltasi. Ja tämä on yksi suuri väärinkäsitys, minkä takia uskovat ei mielestään kuule pyhää henkeä, koska he odottaa, että pyhänkin tulee heidän yläpuoleltaan. Pyhänkin tulee aina meidän tasostamme tämä, että pyhänkin on meidän tasossamme. Se on jotain valtavaa Jumalan rakkautta. Miten Jumala, joka on miljoonia kertoja meitä korkeampi, nyt tulee pyhässä hengessä tämän muuraisen tasolle, missä me ollaan häneen nähden ikään kuin. Mutta kuitenkin hän näkee meissä suuren suunnitelman. Kuitenkin hän näkee jokaisessa meissä valtavan suunnitelman. Ja sen takia hän tulee meihin, koska hän haluaa kasvattaa meistä. Me olemme siemeniä hänen pellossaan. Hän kasvattaa meistä suuren suunnitelman. Ja sun tulee hylätä kaikki alemmuus, kaikki tappioajattelu, kaikki masennus, kaikki tämmöinen pelko, ahdistustilat, jotka painavat sua alas. Jumalalla on suuri suunnitelma. Sinä olet hänen viljelystään. Hän viljelee sinua, kasvattaa sinua. Ja pyhänkin sinussa todistaa koko ajan, että isä on sinun lähteesi. Abba isä, isä on sinun lähteesi. Isä on sinun lähteesi. Sitten kun mä kuulun monien uskovien omia todistuksia, että ensin he oppii tuntemaan Jeesuksen, sitten oppii tuntemaan pyhää henkeä, mutta sitten he oppii tuntemaan isän. Tämä hengellinen kasvuprosessi menee näitä vaiheita pitkin. Ensin me opimme tuntemaan Jeesuksen, hän ilmaisee ensimmäisenä itsensä. Sitten pyhänkin alkaa opettaa meille olemustaan. Ja sitten pyhänkin alkaa opettaa lopulta isää. Tämä Jeesuksen vastaanottaminen siis tarkoittaa tällaista prosessia, että sen jälkeen, kun sun henki on uudessa syntynyt, niin pyhän voima virtaa sinun henkeesi, tuli lankea taivaasta sinun henkeesi jatkuvasti, mutta sinä tahdollasi päätät, annatko sinä sen tulla vai ei. Sä voit avata telkkaria ja lopettaa taivaasta vastaanottamisen heti. Hyvin harvat ihmiset on parantuneet telkkaria katsomalla.
monet on parantuneet katsomalla Jeesukseen. Joten se, miten me käytämme aikamme, vaikuttaa, kuinka paljon pyhänkin lataa meihin taivaallista kirkkautta. Ja kuinka yksi valtavimpia, vastuullisimpia totuuksia Jumalan valtakunnassa on tämä. Ihminen saa itse päättää, kiinnostaako Jumala vai maailma. Tämä on yksi valtavimpia totuuksia. Sen takia me tarvitsemme rohkaista toinen toisiamme, että käänny Jumalan puoleen. Älä käänny väärään suuntaan. Me tarvitsemme rohkaista toisiamme. Okei, no nyt kun me olemme siis vakuuttuneet siitä, kuinka moni on vakuuttunut siitä, että sä voit aina kääntyä Jeesuksen puoleen. Aamen. Se on meidän pelastuksemme suurimpia asioita. Hän on aina vastannut, on aina päällä. Kuinka moni on vakuuttunut, että sä voit aina kutsua lisää pyhää henkeä. Yes. Aamen. Se on myöskin meidän siunauksemme. Me voimme jatkuvasti kutsua lisää pyhää henkeä. Tulee. Minä puhun just niistä esteistä, mitkä estää tämän kokemista. Traumaattisuus. Nämä, mistä mä puhun, sielun sisäinen traumaattisuus, synnyttää sellaisen mielikuvan, että pyhänkin ei tule, mutta pyhänkin tulee henkeen siitä huolimatta. Ja nyt vaikka me emme tuntisi pyhän hengen suoraa läsnäoloa, niin sinä ja jokainen meistä voi uskoa sen, että kun sinä kutsut, tule pyhä henki, niin pyhänkin tulee. Kun Jeesus sanoi näin, että jos te, jotka olette pahoja, osaatte antaa hyviä lahjoja lapsille, niin kuinka paljon ennemmin taivaallinen isä antaa, teidän taivaallinen isänne antaa teille pyhän hengen, kun te sitä anotte. Kun sinä anot, tule pyhä henki, niin sinun tulee uskoa. Nyt pyhänki lähti liikkeelle ja mä oon ollut tämmössä. Mä voisin kertoa, mutta en nyt kerro, menee aikaa liian paljon. Mutta mä oon ollut tämmöisessä tilanteessa, jossa 2 viikkoa anoin uutta pyhän hengen voitelua. Mä käytin 2 viikkoa aamusta iltaan. Ja anoin uutta pyhän hengen täyteyttä. Luottaen tähän, että kun minä anon, niin Herra vastaa. Mä en epäily sitä. Mutta mä epäilen sitä, että mulla voi olla vaikeuksia vastaanottaa. Mulla voi olla sielun esteitä, mulla voi olla lukkoja, traumaattisuutta, vääriä oppoja, ajatusrakennelmia, jotka täytyy tuomita. Voi olla, että mulla on sisäistä tottelemattomuutta, joka ei taivu pyhällä hengellä. Mun täytyy tuomita se. Voi olla, että mulla on hylkäämistä, pelkotiloja, jotain noituuden jäänteitä tai mitä ikinä elämässä voi olla. Ja tuomitsen ne ja hylkään, niin silloin pyhänkin pääsee minuun. Mä käytin 2 viikkoa tällaiseen valmistautumiseen. Niin sitten 3. viikon alussa tuli lankesi. Ja sit, jos tämä voi tapahtua mun elämässä, se voi tapahtua sun elämässä vielä nopeammin. Aamen. Pyhä henki siis synnyttää syvemmän rakkaussuhteen Jumalan ja ihmisen välillä. Ja siitä syntyy rakkaussuhteen tarkoitus on sulautuminen yhteen. Yhteen sulautuminen on Jumalan päämäärä meissä. Jumalan tarkoitus ei ole vain, että me rakastamme Jumalaa, vaan Jumalan tarkoitus on sulauttaa meidät itseensä. Se on pelastuksen tarkoitus. Sinä ja minä, me sulaudumme Jumalaan. Riippumatta meidän teologiasta, jos me olemme Jeesuksen kanssa nyt tekemisissä. Riippumatta mitä meidän sielu ajattelee. Jumala sulauttaa meidät itseensä. Siihen asemaan, jonka hän on määrännyt Jeesuksen kautta, lähettämällä Jeesuksen pelastajaksi. Hän ei tee meistä jumalia, mutta hän sulauttaa meidät yhteyteensä yliluonnollisella tavalla, jossa meistä tulee semmoisia, kun hän on tarkoittanut. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että kaikki pimeys on hävitettävä ja tulee hävitetyksi. Ja nyt tästä sulautumisesta. Tämä sulautuminen tarkoittaa, että sinussa on tiedostettu ja alitajuinen Jeesuksen tunteminen. Se alkaa siitä tiedostetusta ja alitajuisesta Jeesuksen tuntemisesta. Ja niin kauan kuin ihmisellä on demonien tuntemus, traumaattisen pelkojen, ahdistustilan tuntemus, tarvitaan puhdistusta. Tarvitaan Jeesuksen veren puhdistusvoimaa, traumoista irtisanoutumista. Mutta kun traumat on puhdistettu, niistä on irtisanouduttu, niin silloin Jeesuksen sisäinen tunteminen
alkaa hallita myös alitajuntaa. Ja kysymyksessä ei ole vain yhteenkuuluvaisuuden tunne, ymmärrätkö, vaan on yhteenkuuluvaisuus, sulautuminen. Yhteenkuuluvaisuuden tunne on jotain, sekin jo. Monet ihmiset sanovat, että mä koen niin suurta yhteyttä hänen kanssaan. Mutta Jumalan suunnitelma on korkeampi. Hän sulauttaa meidät itseensä. Ja mä olen ottanut käyttöön tämmöisen termin kuin syvä kiintymyssuhde. Psykologia käyttää termiä kiintymyssuhde. Kuinka moni on kuullut termin kiintymyssuhde? Niin, ja se on luonnollisen lapsen ja isän ja äidin välillä luonnollinen sielun kautta tuleva yhteyden, yhteenkuuluvaisuuden kokeminen. Syvä kiintymyssuhde on pyhän hengen vaikuttama yhteenkuuluvaisuus meidän hengessämme, sielussamme ja ruumissamme Jumalan kanssa. Syvä kiintymyssuhde. Siinä syvä kiintymyssuhteessa ilmestyy Jumalan usko, siinä syvä kiintymyssuhteessa ilmestyy Jumalan kirkkaus, siinä ilmestyy Jumalan suunnitelma, siinä ilmestyy taivas, Jeesus, Jumalan valtakunnan elämä ilmestyy syväkiintymyssuhteessa. Mutta kysymys on siitä, onko sinun, onko minun sieluni valmis sulautumaan Jeesukseen vai onko siellä joku oma alue, oma bisnes, jota mä haluan ylläpitää. Mulla on vaan täällä, mulla on kato tämä oma pikkubisnes sitten muilla alueilla kyllä, mutta tämä on kato mun tontti. Tämä on ihmisen taistelu Jumalaa vastaan. Jokaisen ihmisen sielussa on joku alue, jota ihminen haluaa pitää omanaan. Ja läpimurto tulee silloin, kun sinä sanot Jumalalle, kaikki alueet on sinun vallassasi. Luovutan kaikki. Tässä on se salaisuus. Silloin pannaan vanha ihminen kokonaan pois. Ja silloin pääsee se uusi luomistyö Jeesuksen tarkoittama uusi minuus nousemaan. Pyhänkin vien tätä kohden. Vanha ihminen ajattelee, että jos joutuu luopumaan vanhasta ihmisestä kokonaan, niin mitä tästä sitten enää tuleekaan. Mutta Jumala ajattelee toisin. Jumala näkee meidän vanhan ihmisen ongelmana, sen vanhan turmatuneisuuden ongelmana, pois se. Ja sitten kun tämä uusi luomistyö nousee, ilmestyy Kristuksessa, niin silloin Jumala on iloinen. Nyt tapahtuu se, mitä mä olen tarkoittanut. Ja silloin sinä olet iloinen, silloin sinä olet vapaa, silloin sinä nouset ja silloin voitelu tulee sinuun ja kirkkaus valtaa sinut. Aamen. Nyt voitaisiin rukoilla. Tämä loppurukous sillä tavalla, että mieti, haluatko luuttaa kaikki alueet elämässäsi, sielussasi Jeesukselle nyt, että se postimerkki, jota sä oot pitänyt omanasi, sä senkin luovutat. Jos sulla on joku suurempi alue, senkin voi luovuttaa. Jos sä haluat siirtää vanhan ihmisen pois pöydältä ja ottaa vastaan uuden luomuksen, koko siunauksen, että pyhänkin saa leikata irti sinut pimeän vallasta, väärin juonista, niin Jeesus on valmis tekemään sen. Vain yksi asia tarvitaan, että sä annat anteeksi niille ihmisille, jotka ovat sua haavoittaneet. Sanot anteeksi itsellesi ja sä siirryt anteeksiantamuksen tilaan. Muuta ei Jeesus tarvitse kuin se, sen lisäksi, että sä tuomitset vanhan ihmisen. Sanot, Herra, anna pois vanhan ihmisen. Ihminen, tulkoon tilalle uusi luomistyö. Herra, pyydän, että sä vaikutat tässä hetkessä nyt tällaisen sisäisen valinnan ja ratkaisun, sisäisen suuntautumisen jokaisen meidän elämässämme. Että jokainen saa panna pois vanhan ihmisensä ja pukeutua uuteen. Uskon kautta Jeesukseen, uskon kautta siihen, mitä Jumala on tarkoittanut. Ja uskon kautta siihen evankeliumin sanomaan, joka tarkoittaa tätä vanhan ihmisen pois painamisen oikeutta ja oikeutta pukeutua uuteen, jossa Jeesuksen pelastus ilmestyy. Ja tässä ilmestyy Jumalan voima, että hän tekee sen sinulle mahdolliseksi, kun sinä julistat sen hänessä, hänen kanssaan tapahtuvaksi. Amen. Tehdään tähän semmoinen pikkusen tilaa tähän vaikka ja tehdään semmoinen rukouspiiri, niin rukoillaan tässä sitten tämän.